Kaipaako kastikkeeksi syvyyttä ja täyteläistä lihanmakua? Tässä käyttökelpoinen vinkki maailmalta. Lisää joukkoon lusikallinen lihalientä. Lihaliemi korostaa ja tuo esiin lihan luonnollista makua ja täyteläisyyttä. Tässä käytämme uunissa pitkään matalalla lämmöllä kypsennettyä porsaanniskaa. Peitä ruskistettu porsaanniska kastikkeella ja kypsennä uunissa reilussa 100 asteessa 5-6 tuntia, kunnes liha on ylikypsää. Kastikkeeseen saadaan uunissa täyteläinen maku ja hyvä rakenne. Revi liha ja tarjoile paahdetun leivän kanssa. Lisää kastiketta ja viimeistele punasipulilla. Barbecue-kastike sopii myös hienostuneempien ruokien, kuten grillattujen karitsan kylysten kastikkeeksi. Kokeile vaikka.